vieraantajalehden järjestämään keskusteluun, miten ulos kriisistä. Mun ei tarvitse selittää tarkemmin, mitä kaikkea tähän aihepiiriin liittyy. Meillä on ilo saada tänne avauspuheenvuorot, jotka kertoo siitä monella tavalla. Ja suoraan eurokriisin keskuksesta, mutta myöskin eurokriisin nostaman vastarinnan ja taistelun keskeltä on tähän paneeliin tullut mukaan Nikos Papas. Hän edustaa täällä Euroopan vasemmistoa ja Kreikan Sinaskistos vasemmiston liittoa. Ja Nikos on Kreikan Sinaskistos-puolueen puheenjohtajan avustaja ja puolueen talouspoliittisia neuvonantajia. Eli Nikos Papas, ole hyvä. First of all, I would like to thank all of you for the invitation. I hope Yurio said some good words about me, because I have to apologize, I don't speak Finnish, but from the look of your faces, I'm sure he did say good words. Eli kiitos kaikille siitä, että olette tulleet tänne, ja kiitos tästä kutsusta. Toivottavasti Yrjö on puhunut kauniisti minusta ja teidän kasvoista päätellen, että hän on itse. Let me go straight to the issue of today's talk. A ghost has haunted Europe, the Greek debt. Menen heti päivän asiaan. Euroopassa vaeltaa haamu, Kreikan velka. But what are the origins of the Greek debt? Why it has exploded? Why it has made the continent face the humiliation of the presence of the IMF? Mikä on tämän velan syy? Miksi velka on paisunut niin valtavasti ja miksi koko maan osaa nöyryytetään niin, että IMF on joutunut puuttumaan peliin? Greece has been a fast-growing economy in the last 20 years. GDP rose 16% since 1994. Kreikan talous on kasvanut viime 66%. Kreikan talous kasvoi hyvin nopeasti pitkään viime vuosikymmeninä. Viimeisen 15 vuoden aikana se kasvoi 66%. Now, I want you to have a look at this diagram. Käydään nyt vähän tätä kaaviota läpi. This line with the triangles GDP, so it has been growing up to that point that we met the crisis. Josta nähdään, että BKT kasvoi siihen asti, kun tämä kriisi alkoi. What actually was happening at the same time, public debt, that's the black line, has been steadily increasing as well. Kaikesta näkyy, että julkinen velka on kasvanut tasaisesti samaan aikaan. As a result, the debt to GDP ratio, which is what they use in the Maastricht Treaty as a criterion and stability pact, has been steady. Eli myöskin tämä velan suhde BKT:seen on pysynyt tasaisena. So why such a fast growing country is facing so severe fiscal problems? Miksi siis näin nopeasti kasvavalla maalla on näin pahoja vaikeuksia talouden kanssa? The usual excuse that we hear from our government is that we have a huge public sector and we need to cut it. We need to cut jobs in schools and hospitals. Yleisin selitys on, että julkinen sektori on valtavan suuri ja on tarpeen leikata palveluita, koulutusta, terveydenhuoltoa. Well, no doubt, their numbers, the source of this table is OECD, shows that Greek expenditure for wages of public sector workers is almost on average with the EU. Tässä nähdään nyt OECD:n taulukko, josta näkyy, että julkisen sektorin palkkojen osuus on lähes samanlainen Kreikassa kuin muissakin EU-maissa. And if anyone in Finland thinks that what happens in Greece is not their job, you can put them to the figures for Finland and look how similar they look for Greece.
Jos Suomessa tuntuu siltä, että Kreikan ongelmilla ei ole mitään tekemistä Suomen kanssa, on syytä katsoa tätä taulukkoa täällä oikealla aivan laitimaisena on Suomen tilasto, ja se on hyvin samanlainen kuin Kreikan. So we must make sure that the next time somebody says that the Greek public sector is big, we have to deny that it is ineffective because it was built for other purposes than social cohesion and social development, but it is not big. Joten seuraavan kerran, kun kuulette, että Kreikan julkinen sektori on hyvin suuri, sitä täytyy vastustaa. Se on kylläkin tehoton, koska se on rakennettu muihin tarkoituksiin kuin todellisiin kehitystä edistäviin tarkoituksiin, mutta se ei ole erityisen suuri. Just to make my argument stronger, I want to show you this diagram now. Greece is the yellow line with the red boxes. As you can see, is practically on or a little bit under the Euro 12 average public spending as percentage of GDP. Eli tässä kaaviossa nähdään nyt julkisten menojen osuus BKT:stä. Kreikka on keskellä tämä viiva, joka on keltainen viiva ja punaisia neliöitä. Eli Kreikan taso on aika lailla sama kuin Euro 18 maiden taso. Quickly, two things to notice in this diagram. This green line is Ireland. They have been asking us to do it like Ireland in the previous years. And we saw what happened to Ireland as well. So cutting public expenditure does not save you from the crisis. Alin viiva tässä kaaviossa esittää Irlantia, eli julkiset menot Irlannissa. Ja Kreikalle usein sanotaan, että kreikkalaisten pitäisi tehdä niin kuin Irlannin, pitäisi leikata julkisia menoja, kun on nähty, että se ei pelasta kriisistä. And this line up here is France. Ja ylin, they are the more generous. Ylin viiva on Ranska, eli he ovat kaikkein anteliaimpia. It's because of expensive vacation that Mr. Sarkozy takes. Ehkä se johtuu presidentti Sarkozyn lomista, kaltista lomista. Okay, now let's go to the other side. Let's look at tax revenue. Can we go to the next transparency? Now the story changes. Greece is well below average tax revenue in comparison with other EU countries. Nyt siirryttiin tarkkailemaan verotuloja. Ja tästä voidaan nähdä, Kreikka on tämä sininen, tummasininen viiva alempana, joten voidaan nähdä, että Kreikan verotulot ovat huomattavasti pienemmät kuin keskimäärin Euroopassa. So somebody is not doing what they should be doing. Somebody is not paying taxes in Greece. Siis verotuloja. Miten suuret verotulot on kullakin maalla? Eli siis, Right. So can we have the next one? Yes. Here we can see taxes on capital. And this is implicit taxes on capital, exposed. That is, we take the taxes we collect from capital income and divide it by total capital income. Implicit. You can see the great difference between European averages. So the Greek capitalists do not pay their share. Full stop. Eli seuraavassa taulukossa on kyse pääomatulojen verottamisesta ja alin viiva edustaa Kreikkaa, joten tästä voidaan nähdä, että Kreikan pääoma pääomatulojen verotus on paljon alhaisempaa kuin EU:ssa yleensä. As we should see later, this is very crucial. It's a very crucial difference. And within the next transparency. Tämä on hyvin oleellinen ero, kun tullaan tässä puheessa. Now, a few things you may not know about Greece. Greece has the largest commercial fleet in the world, with more than 4,000 ships. On muutamia asioita, joita ette varmaan tiedä Kreikasta. Kreikassa on maailman suurin kauppalaivasto, jossa on yli 4000 laivaa. As we speak, Greek ship owners are building 600 new ships. 300 of them in Korea,
300 of them in China, zero in Greece. Tällä hetkellä kreikkalaiset laivanomistajat rakentavat 600 uutta laivaa, 300 niistä Kiinassa, 300 Etelä-Koreassa, ei lainkaan Kreikassa. 3 months ago, the Secretary of European Affairs of the Trade Ministry of China made a statement that was, I would say, a bit shocking. Hiljattain Kiinan talousministeriön EU-asioista vastaava henkilö antoi lausunnon, joka oli melko shokeeraava. He said that 50% of China's imports in petroleum are done by Greek ships. Hän sanoi, että 50% öljyn tuonnista Kiinaan tapahtuu kreikkalaisilla laivoilla. So Greek capitalists have a key role in world scale economic growth. Eli kreikkalaisilla laivanomistajilla on merkittävä rooli maailman talouskasvussa. Do you know how much tax they pay? Mutta paljonko veroja he mahtavat maksaa? 12 million euros. That is 3000 euros per ship. 12 miljoonaa euroa, eli 3000 euroa per laiva. Practically zero. Ei juuri mitään. I want to mention that on the 14th of April, during his briefing, Dominik Strauss-Kahn admitted that the rich people do not pay taxes in Greece. That was before his adventures. But it is quite important to be able to listen such a remark from a guy who runs the IMF. Tässä voisi mainita, että Dominik Strauss-Kahn lausui 14.4., että Kreikan rikkaat eivät maksa veroja. Ja olisi siis syytä kuunnella silloin, kun tällainen henkilö, joka johtaa IMF:ää, sanoi tällaista. Now, we sat down and calculated what would have happened if Greek capitalists had paid their share, if they paid their taxes. So we examined different scenarios. This is the path of Greek debt, the actual Greek debt, up to 2008, the blue line. Nyt siis katsotaan kaaviota, josta näkyy se, että mikä tilanne olisi ollut, jos kreikkalaiset rikkaat olisivat maksaneet veroja. Ja ylin viiva kuvaa sitä velkatasoa, julkista velkaa vuoden 2008 jälkeen, eli sitä todellisuutta, nämä muutuvat mahdollisia skenaarioita, mitä olisi voinut tapahtua. This line here shows what would happen if Greek capitalists paid equivalent amount of taxes as German capitalists. Alempi viiva kuvaa sitä, mitä olisi tapahtunut, jos Kreikan kapitalistit olisivat maksaneet yhtä paljon veroja kuin Saksassa. This line has to do with the Euro 12 average of taxation in capital. Kolmas viiva kuvaa sitä, mitä Euro 12 maiden keskiarvon mukaan olisi maksettu. And the final one concerns the EU 27. Ja alin viiva kuvaa sitä, mikä EU 27 EU-maan taso on. My point here is that this crisis could have been avoided, not only 10 years before with a change of policy, but even before we had to hit the door of the IMF. Eli on siis oleellista, että tämä kriisi olisi voitu välttää. Se olisi voitu välttää vielä vähän aikaa sitten, ei vain niin, että 10 vuotta sitten olisi muutettu kurssia täysin.